No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa mennään huonoiten arvosteltuun hotelliin. Näin ensimmäisenä. Mitä veikkaat, minkälainen yö tulee vastaan? Ainakin me ollaan kahdestaan, niin meistä on toisillemme seuraa, että jos ei muuten niin. Mutta vähän outoa olla silleen keskellä viikkoa kahdestaan hotellissa, jos silleen miettii. Kyllä mä oon ottanut tätä pitkään. Sama. Me siis käytiin käytännössä koko Suomen kaikkien hotellien arvostelut läpi ja tää paikka, mikä meidän selän takana on, sai huonoimman arvosana. 2.8/5. Ja jos nopeasti luetaan tästä muutama arvostelu, tästä tulee ensimmäinen 1/5. The woman from the lower bed tried to get my back at night, which was on my bed. What? Miten ne on ollut samassa huoneessa, jos ne eivät tuntenut toisiaan? Täällä on hostelli samassa, niin täällä on varmaan niinku semmoinen yleinenkin tila. Mutta meillä on ihan private suite. Okay. Hyvä, hyvä. Älä vielä sano hyvä. Do not stay here, 1/5. Hei, ei tuomita. Mm-mm. Me ollaan journalisteja täällä. Me mennään katsomaan, että pitääkö nämä arvostelut paikkaansa. Voi olla, että on tosi kiva paikka ja nämä on vaan jotenkin asenne ongelmallisia. Hyvät parkkitilat. Kato. No joo, se on kyllä totta. Se on kyllä totta. Todella likaista, haisee, epämääräistä melua ja porukkaa. Okei, ehkä me ei tarvii lukea näitä arvosteluja enää. Löytyy täällä kuitenkin terde. Ja tommonen cross-traineri. Kuinka monen hotellin pihassa on tämmönen? Siellä lukikin netissä, että täällä on puntti. Tässä pikku reenin tänne aamupalaa. Jos täällä on aamupala. Mä uskalla mennä lujempaa, musta tuntuu, että tää koko homma rojahtaa. Mennään varmaan sit sisään. Joo, valitettavasti. Älä nyt, tällä nyt! Me ollaan journalisteja. Mä oon Jaakko Keso ja sä oot Kekko Jaso. Ei hotellia lukita yöksi. Tää on bilispöytä. Wow. Pari palloa vaan puuttuu. Heippa. Moikka. Nimellä Roni. Vahingossa varasin teille huoneen yksi iso sänky. Jos on mahdollista niin saada erikseen, niin ei niin, mä katon niin hyviä ystäviä olla. Tuo on säikäkin. Mitä sä säikäkin? Tässäkö saa tämmönen huoneen kaveri? Miksi? Täällä on jonkun takia tämmönen sukeltajapuku-teema. Mikä huone me ollaan? 211. Tiedätkö mikä on backrooms? Eh. No se on ihan hyvä, mutta täältä vaan tästä eteenpäin. Katso, että kyllä tietää. Vähän semmonen sairaala-viba. Täällä on keittiö. Mikä tää on, vessa vai keittiö? Toimii varmaan molempina. Laita kiinni. 211, siinä on meidän huone. Miksi tää näyttää täältä? Miks tästä yrittää niin joku tulla läpi? Mä aloin ymmärtää, miksi on toi jälki tossa. Onks me varmasti niinku oikee? Eiku nyt! Se oli vaan musta kiinni. Okei! Mitä jengi valittaa? Jep! Tää on erinomainen. Tää on aika hyvä. Niin. Ottaen huomioon, että käveltiin ensin ovesta sisään, missä ei ollut lukkoa. Tultiin biljardipöydälle, jos puuttu 5 palloa. Nähtiin se keittiö. Tää on tosi kiva. Haisee kyllä röökiin. Mä kyllä tiedän, mikä tää haisee, mutta ei nyt niinku silleen hirveen pahaa. No nyt tää haisee junan vessalta. Okei, nyt kun mä aloin kattoo vähän ympärille, niin on tää kyllä aika näästi. Kato tätä taulua. En mä haluu kattoo. Tää taulu on alkanut jotenkin varmaan jostain kosteudesta tuhoutuu. Mitä on minivaanista? Sen mä haluun tiedä. Ei edes virtaa. Tyyli tässä huoneessa on hieno. Lattiat ihan ok. Mä kuitenkin tykkään siitä, että se paikka, mihin ollaan panostettu, on selvästi nää sängyt. En mä tiedä, kuinka mukavia nää on. Eikä meidän tarvi nukkua vierekkään, kun tää saa erotettu tosta. Käydäänkö tuo vessa? Ilme kertoo kaiken. Sanotaanko näin, että tämä vaatisi pientä pintaremonttia. Täällä on niin huono ilma, että oikeesti täällä melkein näkee yksittäisiä happimolekyylejä. Niitä on niin vähän täällä. Mut puhdas. Niin. Kyllä meidän toimistovessa on ollut joskus vähemmän valkoinen. Ihan kun täällä olisi just joku käynyt suihkus. Se on varmaan tämä meidän huone. Tästä huoneesta maksettiin 65€ ja 55 senttiä, joka on todella vähän, ottaen huomioon, että kahdestaan nukutaan täällä. Tää on myös ilmeisesti aika lähellä lentokenttää. Joo, 20 minuuttia junalla. Et sen takia tää varmaan käy jengi, että kun ne lentää jonnekin, niin pitää saada halva joku majoitus, jos vaikka lento lähtee tosi aikaisin aamulla tai pari päivää myöhemmin tai jotain. Mutta! Tosiaan huomenna olisi tarkoitus mennä Suomen parhaiten arvosteltuun hotelliin ja molempiin hotelleihin me tehtiin varaukseen lisäpyyntö, joka oli, että me toivottais Helsingin kartta tähän sängylle aseteltuna. Ei oo. Laskee vähän pisteet. Mutta oli kyllä tosi mukava toi tiskillä ollut. Oli! Laittoi meille vielä uuden huoneen, kun se oli laittanut meille vain pari sängyä. Joo, ei kai sinne. Asetutaan aloille. Millaiset maisemat täällä oli? Joo, ihan siis busseja näkyy ja
joku bunkkeri. No ei tää nyt mikään tuomiokirkko on. Eiks tätä saa niinku yhtään enempää auki? Joo, mä katsoin vähän samaa. Ennen nukkumaan menoa pitää tulla tänne. Saa vähän raitistilvo. Vähän kuuma tulee. Ei oo ilmanen, että pumppuu tää. Tuleeko tuo telkkari? Se on aika pieni. Tuosta näkee jotain niinku 480p-videoa. Käynnistykö? Joku oli antanut arvostelu, että se ei toimi. No ei varmaan toimi, kun se patteet sisään. Se on kai joku niinku pöllinyt täältä paristot lähtiessä. Mut se käynnistyi sieltä päältä. Joo. Tästä on vishistilattu. Jos se toimii, niin... Vishistilattu. Mulla on nyt kanavalla 850... Se toimii! Hetkonen. Johtuuks tää räpinä, että on joku vanha kuva, mitä näytetään vai? Se on kyllä tää telkkari. Tää on niinku niin huono telkkari kuin voi vaan olla. Joo, mä olla. En siis tiennyt, että näin huono telkkari voi olla olemassa. Kuva pätkii, audio kuulostaa ihan karseelta. Mut ota huomioon, että on oikeesti niinku paljon hotelleita, missä ei oo telkkari ollenkaan toiminnassa. Ja kuinka usein sä hotellissa katot telkkari ylipäätään? Niin joo. Ihan turha. Kumma saanko sä ota? No, ota mielellään tuo ikkunapaikka. KPS. Se saa ikkunapaikan joka voittaa. Kolmesta. Ei, onko se yhdestä poikki? Onko yhdestä? Onko se niinku kolmannella? Niin. Vai niinku... Ota on, esimerkki. Onko se niinku kivi, sakset, paperi? Vai kivi, paperi, sakset? Kumpi se sun mielestä? Kivi, sakset, paperi. Joo. Kivi, sakset, paperi. Kato sieltä! Mä saan happea, en syönä. Tämä on ihan kauhea määrä pölyä. Mä katsoin, mulla takki tippu tohon näin. Kunnon semmonen... Aavikko. Siis myrsky, pölymyrsky. Joo, ei kannata laittaa hyllylle, mutta se laittaa vaan henkariin joo. Kuulitsä toi? Nää seinät on ihan paperia. Sä laitat sun korvan tuohon seinään, niin sä kuulet ton biisin silleen, että kun sä olisit tuon huoneessa, niin kuulet sen ihan sähköisessä oman tuon. Siis toi musiikki soi niin kova, että koko seinä tärisee. Ja jos nyt kun ollaan nähty huone, niin lähdetään käymään ostoksilla jotain snacksia. Hei, kato tuollainen snacksikon. Ah. Taas on seikeen koko. Ai ai, siellä näkyy Helsingin kartta. Oli vai? Oli. Toisaalta meillä viime hetkellä vaihtui huone, niin voihan olla, että siellä meidän alkuperäisessä oli. No ehkä me pärjätään ilma. Siis yllättävän hieno tää jakomäki. Tää on vähän niinku Helsingin Porvoo. Niinku tyylikkäitä rakennuksia. Joo, vähän tämmöstä oman tyylistä. En mä siis, nähnyt vastaavaa aikaisemmin. Niin. En oo kyllä tollasta näin hirveän monessa paikassa. Onks tää puuta? Näin kuin peltiä. Ilta pala. Mitäs veikkaat? Miten tullaan nukkuen syö? Mä veikkaan, meidän tulee olemaan ehkä vähän kuuma. On se ikkuna nyt ainakin ton verran auki. Mä toivon, että lämpötila on meidän ainoa ja suurin huolenaihe. Nähtiin se meidän naapuri tossa käytävällä, niin siinä taas vähän tanssi alkaa vipattaa, niin voi olla, että se bängää siellä musiikkiin. Niin, ja kaatuu seinästä läpi. Oli tossa tiskin takanakin jotain ruokaa tarjolla, että pistet siitä. Pistet siitä. Käytiin kuitenkin kaupassa, koska ei ole ihan varmaa, että oliko se niinku auki. Oliko siinä lämmitystä vai siis oliko ne jossain kylmässä ne ruuat? Jakomäki on kaunis mesta kyllä. On. Ihan rakastuttiin, varmaan muutetaan tänne. Uskot sä, että täällä seuraavalla yöllä ja sitä seuraavalla on jotain eroa? Haluatko rehellisen vastauksen? En. Ei tuolla mitään eroa. Voi herra jästäs. Voi herra. Voi hitsi taas. Ei. Koita nyt. Okei. Okay. Oot sä tosissas vaan, se oikeesti noin huono. Jää, tää peli auki. Jestis, säikä. Kato! Jaurru! Okei, hyvä peli. Hyvä peli. Okei, tilannepäivitys. Samalla kun pelattiin biljardia, se Respan tyyppi tuli sanomaan, että se oli tuonut meille Suomen kartat. Anteeksi, Helsingin kartat. Mutta koska viime hetkellä vaihtui meidän huone niin, että meillä on omat sängyt eikä pari sängyt, ne kartat jäi sinne toiseen huoneeseen. Joten hän toi mulle Helsingin kartan! Mut pisteitä satelee. Todella mukava henkilökunta siis täällä. Jep. Mitäs sitten? Käydään ostaa tuulet. Ei täältä. Sama ilma se on, vaikka se pyörii ympäri täällä. Jotain nyt ilo irti kaikesta, kun täällä kerran ollaan. Otetaan ilo irti. Sitä saadaan oikein perit. Aina olennainen tarkistaa, onko yhteyttä. Customer 2, olisiko se? Tuleekohan nyt joku hakkeroita, josko laita. Oli, täällä wifi. Kela, että tää läppäri näyttää jo tyyli isompi kuin toi telkkari. Itse asiassa. Tää on tosi pieni.
Herra, jes, tos mikrofoni. Kyllä mä sanoisin, että ainakin 4,5/5. Pehmeä, puhtaat lakanat, mitä sitä muuta ihminen vaan tarvii. Oli tossa vähän pimennysverhoakin. Semmonen ikävä juttu oli, ettei oo mitään laturipaikkaa tossa noin, että ei pysty puhelinta lataan, mutta... Niin sitä puhelinta tarvii, kun on niin hauskaa. Mulla täällä onkin latauspaikka tässä olevasti. Niin, sulla on. Valitsin, tai siis sä valitsit mun puolestaan paremman puolen monelle. Kiitos siitä. Ei siinä, öitä. Ihan kun tuolta tulis valoa tuolta pihalta. Älä nyt, kun tää on paperiseinät. Sieltä pari bussia lähtenyt varikkoon. Huomenta päivää. Tuli nukuttua todella hyvin, herranjestas. Siis älysormus antoi parhaat pisteet viimeiseen 3 kuukauteen tyyliin. Miten sä nukuit? Patonki, johon on, jossa on levinneet täytteet. Siinä mennään. Käytiin tuossa hakemassa aamupalaa, mutta valitettavasti täällä ei ollut tarjolla sellaista, joten pientä miinusta. Et kansi ottaa omat eväät mukaan. Okei, niin tässä hotellissa kuin seuraavassa hotellissa me arvioidaan 1-5 pisteellä 5 kategoriaa. Palvelu. Kuinka paljon annat? 5. Ehdottomasti 5. Joo, sama. 5-5. Tosi mukavia tyyppejä. No ei jäänyt palveluvaraa. Yleiset tilat. No ei nyt kuitenkaan niin huonot loppujen lopuksi ollut, mutta kyllä siellä oli pölyä. Mä annan 2,5/5. Mä annan 3/5. Huone. 3,5. No joo, mä mietin samaa. Tässä pitää ottaa huomioon just se hinta kanssa, että mitä tällä hinnalla pitäisi saada. Jep. Mä itse asiassa annan 4/5, koska kun miettii, että tää hinta on aika halpa, niin mun mielestä oli kiva, että ne oli panostanut siihen, että sängyt on hyvät ja vessa on puhdas. Tuo oli hyvä myyntipuhe, mun pisteet nousi 4. Yleinen tunnelma. Mä en ole varma, että laskeeko vai nouseeko pisteet siitä, että keskellä iltaa alkoi jotenkin soimaan musiikkia siellä. Olihan tuo vähän autio silleen. No joo. Ehkä johtuu päivästä. Mä annan 4/5 tunnelmasta, koska olihan toi kokemus. Siis verrattuna johonkin, jos sä menet vaikka johonkin omenahotelliin, niin, joka on kans halpa, niin ne on aina ihan saman näköisiä. Kuinka usein sä tulet semmoseen paikkaan, että kun kävelet sisään, niin siellä on vaan 5 biljardipalloa ja sisustus on semmosia sukellusnukkeja. Mä jäin vähän laskea pisteitä ihan vaan sen takia, että toi seuraava hotelli, mihin me mennään, niin saa jotain pisteitä. Tulee vähän kuitenkin siitä yli. Niin. Noin 3,5. Aamupala 0/5 ei ollut. Ois nyt sumpit ollu edes kiva. Olisi ollut, mutta ei voi mitään. Selvä. Semmoinen niinku kokonaiskokemus. Ei ollut niin huono, mitä ihmiset on niinku heittänyt arvosteluita. Et kyllä mä niinku ehdottomasti, jos mä nyt tässä lähellä pyörin joskus, näin tarvii hotellia, niin kyllä mä tän noita ihan ilomieni. Mä pelkäsin tänne tullessa, että on semmoinen niinku, vähän niinku hylätty paikka. Täällä ei välitetä mistään. Mut selvästi, kun tuli tonne sisään, niin täällä oli semmoinen, että on näille tärkeä juttu. Tää paikka. Kun semmosia paikkoja riittää, missä ollaan vaan, että ihan sama tuleeks meille asiakkaita, että tää on kaatopaikka tää meidän hotelli. Ei siinä! Seuraavaksi siis siirrytään Suomen parhaiten arvosteltuun hotelliin. Nyt ollaan saapumassa Suomen parhaiten arvostellulle hotellille. Kilpailu tästä tittelistä oli todella kova, mutta yksi oli ylitse muiden. Hei kato! Suomalaisia! Mennäänkö hotelliin? Eikö me mieluummin menkyy kotiin? Okei, okay, no niin, yes. No, eikä! Tervetuloa Lappiin, Helsingissä. Ai ai, joutuu odotella. Receptionissa. Pistetään taas kerkistä. No ei. Et sä mennyt alaspäin mennä? Vähän valoja. Aa, joo. Viime paikassa ei ollut hissiä. Me ilata tuohon sitä karttiin. Pilaatit. Ja pilattanut vielä. No niin, kato, nyt se aktivoitu. Vitsi. Nyt se aukeaa se hobi. Kato, toi kuvaluoto on vähän samaa kuin viime telkkarissa. Tiedätkö nyt, mihin sä menet? No, mulla on mitään hajua. Sulla on ne kortit kädessä. Tossa se lukee. 4/13. Mulla on, että se on 4/ ja sit 3. Mä en herra, ja sitten oot sä ekaa kertaa hotellissa. Tää on ihan väärä päivä. Oot sä ekaa kertaa hotellissa. Jos täällä on sama telkkari, mä yllätyn. Ainakin sama mallinen huone. Tossa on saniteettitila. Tässä on sängyt. Siinä on telkkari. No se vähän isompi. Ja sitten taas heti ekana, mitä me katsottiin viimeksi. Mitä katsottiin? En mä edes muista. Toimiiko jääkaappi? Onko sekin kiinni? Eikä oo. Ei, on se ei oo. Toi on kallis. Kaikkein kivaa löytyy. On vedenkeiti, on cappuccino-kone. 0,2 pistettä, 0,2, ei kun nää maksaa.
No, niistä. Kaikki mikä maksaa, niin niistä ei tipu pisteitä. No, tällä kertaa mun ei tarvi päästä tohon ikkunapaikalle, kun täällä taitaa olla ilmastoinnit. Kumman sä otat? Mutta tää. Koska tässä on tämmönen. Ei vitsi, epäreilu. Arvaa, mikä muuten puuttuu. Mikä tää? Kyllä sä tiedät. Mikä se puuttuu? Ötökkä. Ei ötökkä, vaan joku toinen asia. Mitä me erikseen pyydettiin? Kartta. Toisaalta taas me vaihdettiin huonetta viime hetkellä. Niin vaihdettiinkin, koska me vaihdettiin tähän, missä on sauna. Kyllä vain. Onko ihan hemopieni sauna? Ja valittaa. Hemopieni, ei tänne mahu millään. Hetkone, siis mitä? Oota hetki. Eli kun mä nukun, niin sä voit olla siellä. Mulla on kaikki valta. Vähän kurkkiin. Jotain samaa viime paikassa. Oli busseja, niin tässä menee ratikoit. Vitsi, varotaan, ettei tämä rikki. Tämä varmaan maksaa. Joo, varmaan miljoona. Sää on kyllä sama. Et, siitä tulee miinusta. Siitä tulee miinusta. Tulee miinusta. Eihän näitä kahta paikkaa voi silleen vertaa. No ei kyllä voi. Me ollaan journalisteja, meidän tulee selvittää, että miksi tämä on saanut niin hyvä arvosana. Tämä on ainoa hotelli Suomessa, joka on saanut 4,8 tähteä. Täältä lähtee todella paljon tyytyväisiä asiakkaita. Mut miksi? Tämä on myös huomattavasti hintalampi verrattuna edelliseen, ehkä voitte arvatakin. Normaali huone tässä hotellissa maksaa 299 euroa. Meidän piti mennä semmoiseen, mutta sitten se kysyi, että pari kyppiä lisää, niin saatte saunan. Niin toisaalta se sauna maksoi yhtä paljon kuin yö siellä edellisessä. Niin. Ai ai, mä löysin pahan virheen. Kun tää avaa, niin syttyy valo. Menee kiinni jo tossa vaiheessa. Joissain 30 vuotta vanhoissa jääkaapeissakin paremmin toimii toi. Eiks me oikeesti mitään muuta keksitä? Mitä? Kato näitä sivuja. Ne on vaan noin sivun reunus. Kyllä tosta kun lähtee avaimella vähän hinkkaa johonkin kiinni. No niin, kiinni. Älä keksi. Miten? Sä oot niin kerralla. Lähtee hinkkaa rahaa johonkin. Avaimella. Niin se joka näkee miljardipallon ja ottaa sen mukaan. Mulla on plääni. No. Mä lähden vähän jumppaa ja lähden se kauppaan. Nähdään tunnin päässä onnes. See ya. Mitä sä et tiedä? Tunnettu naisartisti. Hyvin vitsejä oikeesti. Tosi hauskaa. Yksityinen punttisali meikäläiselle. Kyllähän tää kelpaa. Ja on cross-trainerikin. Eihän toi mikään cross-traineri. Toi on cross-traineri. Nää kellarin palkit on vaan vähän matala. Miinus. Aika hauskat painot. Mä oon aika monessa hotellin punttisalissa käynyt ja tää on kyllä aika monipuolinen. Normaalisti on vaan vähän käsipainoja ja juoksumattoa. Täällä ei muuten juoksumattoa. Miinus. Tämmönen. Bob, oot Kevin, etkä tiedä missä on sipsit. Siinä yks Pepsi. Mehu. Ei ku. Kaka, ei. Kumpi, kaka vai mehu? Kato, nää on tällaisia. Okei, on vähän liian kova. Musta tuntuu, että tätä ei pitäisi tehdä näin. Eiks tää nyt pitäisi olla semmonen, että vatsa painetaan alas? Hetkonen, että... Aa, mä oon väärinpäin tässä. Okei, kaka on hyvä. Mut mehuki on hyvä. Vai maito? Mitä mä otan? Vettä? Ei. Simaa. Noniin. Otetaan mehuta. Neljäkymmenen viiden minuutin pyöräilylenkki tossa kuntopyörässä. Käydä sit kattoo, että mitä Kevin on oikein ostanut. Onks sulla housut jalas? Ei oo! Tulit sinne tänne. Siellä on jääkaapissa. Alkoholitonta on siis joo. Onko? Osa. Älä katso sinne. Okei. Okay. Joo. Onks se ai. Kippis. Voitais tehdä useammin näitä hotellia. Tää sauna oli hyvä lisätä. Oli tuo yleinenkin sauna, mut... Ei, katso. Tää muuten noin naapurit näkee suoraan tänne saunaan. Hetkinen. I'm about to kill 200,000. 1,500, you know what to do. 50,000 for 60, 50,000 for 70, 50,000 for 80. Onko sä aurinkolasit päässä? Joo, eikä se, että aurinko vähän. Pakko arvostaa. Pakko muuten sanoa, että isot tyynyt. Ui jumma. Miten tuo yksi valo menee kiinni? Nyt sä laitat kaikki päälle. Laitetaan vaan verho eteen. Heitä. Huomenta Suomen kanssa, kello on 8.30. Nukuin ihan ok. Vähän vaan naamaturpaa, kun sai pussin sipsiä ennen nukkumaan menoa. Miten sä nukuit? Joo, ihan hyvin. Vähän erikoisesti.
Ei kuulunut naapureista mitään ääniä. Jotain kolinaa kyllä kuuluu vielä. Ja musta tuntuu, että toi autotie tuossa vieressä, niin siitä tulee jotain semmoista tärinää. Mennäänkö aamupalalle? Joka toikin syötävä. Täytyy salaattia, kurkkuu, perunoita, pekonia, puudoa ja vesimelonia. Ja vielä molemmille kahvilatte. Ihan tuotuna pöytään. Mä on pakko arvostaa, että tää munakas, se paistettiin täällä mulle. Mä saan ite valita, että mitä siihen laitetaan päälle. Ja tää puuro. Tää oli hyvää. No niin Kevi, se olisi sitten arvosteluaika. Palvelu 0-5. Veikö siis 0-5? Sori, meni vähän väärin. Tässä se kyllä oli hyvä. Tos viskellä ehkä vois olla vähän. On vähän parannettavaa. Ai jaa, mulle se kertoo oikein, että mitä kaikki on tarjolla. Ja... Niin se voi olla vaan, että mä en kuunnellut. 4,5/5. Mä antaisin muuten 5/5, mutta ei ollut Suomen kartta, ei kun Helsingin karttaa, niin 4,8/5. Mites yleiset tilat? Sä nyt et oo käynyt missään muualla kuin täällä aamupalapöydässä. Todella siistit. Hienot. Joo, vähän tulee itse semmonen outo olo, kun tää on tämmönen Lappi-teema. Mutta ollaan Helsingissä. Et varmasti turisteillehän tää on tosi siisti elämys. Että... Onko tää hyvää puuroa? Oo, siis toi on Suomen parasta puuroa. 4,5/5. Aina voi parantaa. Kyllä mä siis uima-altaa haluisin tänne. Täällä voi olla kyllä semmonen, mutta... Sano 5/5 ihan vaan sen takia, koska mä en keksi mitään. Valitettava. Niin. Entä huone? Kyllä sekin oli tosi hyvä. Siellä oli kaikki. 4/5. 4/5? Huoneesta. Joo. On kova raatio. Mä annan kyllä 5/5, mulla ei ole niinku mitään lisättävää. Kivat maisemat, kivan paksuiset seinät, ettei kuulunut musiikkiin. Tai no, ehkä ne ei vaan kuunnellut musiikkiin. Tunnelma. 5/5. Vaikka tää on vähän outoa, että ollaan niinku Lapissa, mutta ollaan Helsingissä. Niin... Se on kiva, että sitä Lappi-tunnelmaa voi tuoda myös tänne näin. Siis ihan vaan, kun tää pöydällä on tämmösiä käpyjä. Jep. Saman tien nousee 2 pistettä. Saanko Helsingistä oikeita käpyjä? Ne on varmaan tuotu Keravalla. Niin. Ja aamupala. Pitääks tää sanoa hänen? 0/5. Tästä kokemuksesta jäi kyllä päällimmäisenä se, että tämmösiin hotelleihin mä oon tottunut enemmän. Et sinänsä se toinen tarjos seikkailua enemmän. Koko ajan tuli jotain uutta vastaan, kun mä ajattelin, että niin. Sieltä tulee koko ajan, mitä ei osaa olettaa. Mut sit taas ymmärtää, kun on hotelli kyseessä, niin yleensä se on se paikka, mihin tullaan vaan lepäämään. Mm. Silloin ehkä toivoakin, ettei tuu mitään yllätyksiä koko ajan. Me taas ehkä tykättiin siitä, että koko ajan tuli. Ei muuta kuin painakaa tykkäystä, käykää heittämässä Hotel Arcadialle hyvä arvostelu. Linkki löytyy videotiedoista. Ehdottomasti siis. Ansaitsee kyllä paljon enemmän respektiä. Ois hauskaa, että sen arvosana nousisi johonkin 4,5 tämän videon kautta. No niin, internet. Tehkää tehtävänne. Yes. Mä haan lisää ruokaa. Moro. Sama. Siis puhu. Nyt on pakko syödä kaikesta.